Kiitoksia, kiitoksia lahjoituksesta, DJ Pate. Käväsin pikaseen Patella käymässä ja oho, sieltähän tuli tämmönen muuttolaatikollinen tavaraa. Kiitoksia vain kovasti. Upsi. Ihan toimiva, 300 wattia, kun siinä oli tuota poweria. Tulee tosi tarpeeseen, kiitoksia vain. Auton sisätilan lämmitin. Nämäkin on oikein hyviä vehkeitä. Talvisin, ei tarvitse kylmällä autolla lähteä ja ikkunat ovat sulat. Se on oikein kaksi asentoa. Sitten. Minkälainen mittari se täällä on? Digital Lux Tester. Joo, ilmeisesti tää on jonkinlainen, mitataan valon kirkkautta. Joo, täytyykin joskus testailla vähän, että mitenkä se pelittää. Noin, sit täällä on Philipsin kelloradio. Sekin kuulemma ihan toimiva. Sekin tulee käyttää. Joko työmaaradioksi tai sitten makuuhuoneeseen täytyy katsoa. Johtoja ja sitten iso määrä majakoita tai majakan osia. Kyllä, näistä saa viriteltyä useamman majakan toimimaan. Täälläkin oikein polttimot sisällä ja kaikki. Kupuja, ne on tärkeitä. Sitten päävirtakaapeli, sekin on hyvä olla noissa maatalousvehkeissä. Ei mitään. Kiitoksia lahjoituksesta. Näihin kuviin.